Päivää YouTube. Täällä on taas Tankarus 69 ja Fight Night Round 4. Ja tätä näin niin. Maksin tätä tyyppiä vähän. Vaihdoin sen näitä varusteita ja vaihdon nimen Tankarus 69. Mennään taas tätä Edit Jumpersia vastaan, mutta nyt ollaan, kun äsken oli amatöörillä, tai se peli oli amatöörillä ja nyt ollaan prolla ja 4 erää, kun viimeksi oli 3. Joo, et ollaan. Sitten laittakaa näihin kommentteihin, että kun täällä on näitä halleja, että Broadwalk Hall, Royal London Theatre, Mexico City Plaza, Metro Manila Arena, Training Camp, State Palace Theatre, Aragon Ballroom, Winter City Boxing Club, Thomas ja Mack Center, New York Arena, MGM Grand Staples Center ja Broadwalkiin. Mutta nyt mennään Broadwalkiin. Joo, elikkäs toi äskeinen video ei tullut Tankarus 60 kanavalle, mutta tämä tulee ensiksi Tankarus 69 kanavalle ja sitten MTT Productionsille. Jos et oo tilannut, jos et oo tilannut, niin tilatkaa ja sitten tykätkää videosta ja laittakaa ne kommentteihin, mitä te haluaisitte pelejä nähdä. Täällä on aika paljon meillä pelejä. MR Make tekee Minecraftia nyt ainakin alussa ja multakin tulee tätä Minecraftia, kun on oma kone ja taustalta voi kuulua välillä jotain taustamelua. Kattokaa mun hieno nimen T.Pussi. Edit Jumpers. Aika huono, sillä on vaan yksi en mä muista miten noin meni. Ekaksi oli ainakin voitot ja sitten oli häviöt vai tasapelit. Kattokaa minun hienoa asuinpaikkaa tuossa Äste Petersburg. Ja löytyy Helsinki, niin piti laittaa se. Se on aika lähellä nyt tätä Suomea. Pittsburgh on todella kaukana. Okei, ja sitten seuraavassa videossa te voitte laittaa veikkauksena, että missä erässä mä pystyn tyrmää sen. That's a good point. You could become like a basketball player who's a really good dribbler. If you get to shoot the non-ball. Sinä mun ohjaimenkin äänet voi tulla. Halitaanko vähän? Ai, hyvää halimista. Jos te ette tietenkään pidä tästä, niin älkää mitään. No otetaan dislikettää, mutta ei. Siinä menee kaikki ilo hakata näitä tällä ohjailulla. Tiedättekö sitä tämän The Fight? Siinä kun ollaan näitä katutappioita, se on se muu peli. Voisin sitäkin vaikka sitten pelata. by Eddie
miss with the headshot. What does the jab offer him here? Victory. It's as simple as that. It sure is. Fast Eddie Chambers. His defense did a good job there, able to avoid that punch. Eddie, do you think the sport needs a national, international governing body? Tätä on 40 sekuntia jäljellä ekaa erää. Ja jos te aloitat kattoo sen, niin voitte laittaa kommentteihin, teitte veikkauksen, että muutkin saa tietää, mitä te olette veikannut. Elikkä tänään niin mä veikkaisin ainakin, että jossain toisessa tai kolmannessa voisin tyrmätä. Ja sitten jos ei oo tyrmäys omasta mielestä, niin voi laittaa sitten siihen, että kumpi voittaa, Tankerous vai Chambers. Joo. Vittu. Otetaan nyt vähän aikaa. Toi on sama kuin tossa äskeisessä pelissä. Äskeisessä pelissä. Onks kännissä juuri? Joo. Pikkusen kouluun. Ei. Tuli Jurassic Parkki. 3D. Elokuvateatterissa. Suomalainen tarjoaa. Ilmatteeksi muuten pääsin. Sit sieltä sai purkkapaketin. Toi ei varmaan kiinnostunut. Se oli aika perkele epävä. Siirsi päälle ja vittu tekstit tulee mukaan. What do you think that he's going to make a deal with you? If you don't hit him hard, he won't hit you hard? No, it doesn't work like that, my friend. He's going to get confidence now. He's going to take advantage of this. Takes one, but gives one. Good work by Eddie Chambers. Hyvä työtä Eddie Chambersille. No vittu, mä tässä sitä hakkaa. Mutta näin niin. Introkin voisi tulla. Tää näyttää aika onnettomalta tää mun hakkaaminen. Tossa näkyy mun stamina. Se on ihan nollassa. So you remember the time you were on vacation, you saw that perfect sunset? Oh yeah. It was just beautiful. This is beautiful. Pulls the trigger right away with the left hand after getting tagged himself. Jakso. Pakko. Kuulitteko tämän äänen? Keeps his hands up defensively, protecting the head. And clicks of the top. 5 sekkaa. Tipu komo. 6 hieno jätkä. Katsotaanpas. Katsotaanpas seuraava. Tää on mennyt 10 minuuttia, vaikka tää on 3 erä. Ei, 3. Toinen erä tää on osalla.
Ja nyt on... Katso. Oo. Miten täällä meinaa, että onks... Silloin... En mä noista numeroista muista. Throwing Tower. No niin, Hali. Keep busy! No mitä? Koska mukaan oo jo kiireinen muutenkin. Mä teen näitä videoita ja pelatat näitä ja... Siellä on harjoitellut näitä tässä. Minuuttia ja 55 sekuntia on mennyt tätä rullaa. Okei, mutta taitaa mennä sillä lailla, että mä tipun tässä. Mä menen koko ajan tätä tyyppiä vastaan eri vaikeustasoilla, jos en olet sanonut. Ole kovempaa. Hyvä. No niin. Hyvä. Se on lyö. No niin, mä näytän teille selkää. Nyt mä oon shortboxi. Siis tää nyrkkeilyasento Orthodox on oikeakätinen ja shortbox on vasenkätinen. Ja nyrkkeilästä tietää sen, että kumpi kätinen se on, niin se käsi, kumpi se on, niin se on takana. Tai se takakäsi. You gotta be the guy. It's kind of like an argument. You get into an argument with someone, you want to have the last word. Whoever throws the last punches, you know, one guy throws whoever's the last one to throw, he's gonna win. Good defense upstairs to stay away from that offensive assault. Ihan viimeisessä pelissä mä voin mennä Muhammad Ali vastaan tai Mike Tysonin. Laitetaan äänestykseen, jos katsotte tän loppuun. Jos mä... You should recognize that, and that's part of the talent of a fighter, recognition. That you have to recognize where the opportunities are. Elikkäs... Tää on nyt 2 kanavan video. Nyt mä puhun niinku Tankaron Exclusion kanavan asioita, että...
Mutta noin niin. Mä en tee nyt 10 tilan spesiaalivideo. Mä tehdään 15 tai 20 sit kun ne tulee. Mikään ei osu. Ja pallon, Hyvä. Tää on vähän pelottava asia, että kyllä lyön enemmän, mutta pitää oikeesti harjoitella tätä ylemmistä. Tai pelaamista oikeastaan. Tää tuo mulle häviö, kun mä en sen hakenut. Mä oon paljon aktiivisempi niin, että tänään niin voi voittaa. No niin, tuomion aika. Kattokaa mun hienoa 5. Niin. Häh? Kertokaa mulle. Miten se on voittanut? I didn't agree with the judges completely, but they got the right guy winning. For Teddyaplis, I'm Joe Tessitore. Have yourself a great night. Kattokaa eka erä. Mulle tuli melkein kaikki mitä mulla oli niin ekassa erässä. Mulle tuli toisessa mitään. Tuolle toiselle tuli todella paljon. Sitten neljännessä erässä. Molemmat on tällä hetkellä musta. Ai. Okei, elikkä eka häviö. Easy. Ei se mitään. Joo. Sitten on teidän vuoro. Joo, mä voin selittelyä. Voin jonkun toisen kaverin kanssa pelata tätä. Minä pois siitä. Jonkun Maken tai Poukson kanssa pelata.
Pois nurkasta toi. Kattokaa, jos te näette tuolta noin uusi sinkku kohdalta noin sininen, niin siinä on nää mun heltit. Ja kato tuon toisen tyypin, siinä on oikein Frazier, eikä se on Frazier. Niin, sillä on täydessä. Kun vertailee noita, niin kato, mulla on eka. Joo, ja taas niinku tälleen tää video, ja se ois vaan moro.